Kauppaa. Tekemään mitä? Vittu sä näytät kyllä Jannalta. Kaljurotta. Kaljurotta kaupassa. Se on tän nimi, hei. Ei ole. Onhan. Kaljurotan matka. Varo, et kaahdu siihen. Yhteen, se meni jo. Laittakaa dislikeia Toni tähän videolle. Mekää munaa. Eikä niin perkeleesti munaa. No niin, mitä me tehdään kaupassa? Ollaan teeteet. Miksi? Siksi. No niin. Onko sä? Totuus vai tehtävä? Totuus. Tykkää sä mintusta? Joo. Oli totuus vai tehtävä? Tehtävä. Sun pitää mennä tonne kauppaan ja huutaa. Ei kun mä kaadun sinne lattialle. Niin sun pitää kaatua sinne lattialle ja silleen niinku. Huutaa, että ai vittu mua sattuu. Niin. Ja me mennään Tokmanniin. Tultiin Ratikselta. Tässä on Esko. Näytä sun kännykkä. Mä näytän kaikki musiikit, mitä vittu se on taas sammunut. Tästä tulee hienot musiikit. Hieno kännykkä. Mulla on hieno tommonen vitun letti tuolla. Ja tossa on homo Esko. Hienoa. No, ihan hyvä tyyppi. Tuli nyt soundi. Joo. Me yritettiin soittaa Leiskalle, mut se ei vastannut. Mikä se nimi on mun kännykässä? Puska Jussi, se on semmonen vittu haamu. Puska Jussi, joka nussi puuta. Okei. Me istu tuohon junaraiteelle. Okay. Me sille istu ja nousi vittu nopea. En mä jaksa nuolla junaraiteita tällä kertaa. Nuolla junaraiteille. Hieno ABC löytyy sieltä. Toinen suunta! Siellä ABC. Ei niin näe. Mä käännän, mulla on vitu huono näkö. Mä jätän kännykän kuule tähän. Jät. Anna joo. Siellä se kännykkä on. Vittu hieno kännykkä. Vittu se kaapeli. Ai vittu. No niin. Joo no, nehän sit kaupassa. Auto. Nehän kaupassa. Joo. Täällä hienossa kaupassa. Ne venää. Ei vittu tää kännykän vois laittaa. Mun pitää olla kuule se TT, niin kuin sä sanoit meidän kännykkä. Et Esko vitus tee sitä. Et sä vielä voi tehdä sitä. Mennään tänne. Esko, mä lähden juoksesi. Me ihan kauas.